Mä oon saanut ensimmäisen rullalauan 87. Hieno neopureja. Flamingo Skate. Koskaan ei potkuttelijoita Joensuussa olisi nähnyt. Sitten kuultiin vaan, että nyt ollaan niitä hip-hoppareita. Siitähän tuli siis hirveä. Me oltiin koulun kiusattuja sen takia, että me oltiin lökkääpöksyjä. Oli niinku natsit ja sitten niinku se vaihtoehtoinen porukka. Yläasteella itse sai turpaan sen takia, kun oli löysät housut ja siitä meni 5 vuotta, niin sitten niillä, jotka veti turpaan, niin sitten niillä oli isommat housut kuin itsellä. Näki, että skeittaus on menossa tuommoiseksi valtavirta jutuksi. Aluksi ärsytti, kun jengi rupesi käyttää skeittivaatteita ja skeittimerkkejä. Ei päästy. Eikä kyllä haluttu lätkä porukoihin tai potisjengi. Piti keksiä oma juttu.